Herra Tuomala, tiukka parin maalin voitto Olssista tänään aika vaiherikkaan ottelun jälkeen, niin oliko minkälainen ottelu tuo maalin suolta katsottuna? No, ollut pari niinku henkilökohtaisesti aika vaikeita peliä, että Olssa aika vähän antaa tommosia niin sanottuja rutiinitorjuntoja tonne, että aika lailla sit päästään ykkössektorista poikkarista laittamaan, jos tulee tilanteita, mutta voitot lasketaan ja kaksi täplää on taulussa, niin eihän tässä voi olla tyytyväinen. Sulla taisi tulla tuossa tokas herrassa ainoastaan yksi torjunta ainakin tuonne tilastokirjoihin, niin onko se kuinka vaikea tilanne maalivahdille, että pitkiä aikoja ollaan tekemättä mitään ja tulee tuonne hurrumme hei tuohon loppuun? No en mä tiedä, se vähän kuuluu kun pelataan niin sanotusti kärkijengissä, että välillä kun hallitaan paljon palloa, niin silloin tilanteet tulee vähemmän ja tänään esimerkiksi tuli vähän vähemmän, niin mennään niille ja torjutaan sit, mitä pystytään. Mitkä näet vielä suurimmat sellaiset kehityksen kohteet tässä KRP:lle kolmatta ottelua kohti kun mennään? No tänään ainakin oli huono startti meiltä, että siihen voidaan huomenna panostaa aika paljon paremmin. Toisaalta 2-0 ansa viritettiin siihen kaverille, niin pieni hyvä alantunne ja sitten kun nousee takaa, niin totta kai se tuntuu entistä paremmalle. Kiitoksia. Kiitos paljon. Janne Kainulen tänään tiukka Pilsnerin voitto Olssia vastaan, niin mielittikö toi KRP:n peli valmennusta? No loppua kohti parani, että aikamoista sekoilua se oli aika lailla kaikilta kentällä oli jolta tuossa ekassa erässä ja vähän toissakin erässä, mutta niin silleen pysyttiin aika hyvin sit toiseen erään niin rauhallisena tuolla penkillä ja kentälläkin, että sitten saatiin sitä pelihallintaa aika hyvin meille. Missä asioissa KRP paransi eniten siihen toiseen erään, kun tuntui, että momentumi siirtyi teidän joukkueelle ja peli parani toista erää edetessä? No kyllä me vähän pallolla oltiin sitten järkevämpiä ja vähän enemmänkin pallolla, että kanssa erässä tungettiin sitä kaverille ja haluttiin hyökätä koko ajan maalia kohti. Et nyt vähän maltettiin marinoja ja näin poispäin, että sitten joutui kaveri vähän juoksemaan enemmän perässä, niin se oli kyllä tänään hyvä pojilta tuo tasonnosto sitten. On se järjesti jälleen kerran 6-5 vastaan teille pikkasen ongelmia tuossa lopussa ja tällä kaudella aika monta kertaa on järjestänyt ongelmia, niin mikä siinä on, että Olssin 6-5 toimii teitä vastaan noin hyvin? No en mä tiedä, se on kaikkien 6-5 toiminut tällä kaudella meitä vastaan, että oliko runkosarjassa 14 pönttöä vastustaja heilautti, että niin pitää varmaan taas vähän pohtia sitä, että kyllä me ollaan pohittu ja reenattu ja näin poispäin, mutta tietty kun siinä on kaverilla, mitä Olssillakin on noin vielä ukkoja heittää 6 sinne, niin totta kai sinne sitten jonnekin aukeaa aina paikkoja ja näin poispäin, että niin pitää varmaan kelailla vähän videota taas. No tonne tuli jo pizzat koppiin ja vetää siitä niin mahat täyteen ja hyvät palauttelut. Sitten ollaan junalla onneksi liikkeellä, että tosta noin hypätään sitten Resinan kyytiin ja ollaan jo hyvissä ajoin Tampereella, niin päästään nukkumaan ja näin poispäin. Ei muuta kuin päätä tyynyy ja huomista kohti sitten. Tärkein kysymys, minkä pizza tilasit? No Opera Speciali, ihan ylivoimainen, että se otettiin tälläkin kertaa niin kuin aina. Kiitoksia. Kiitos. Harri Naumanen tänään tiukka 4-6 tappia Nokian KRP:tä vastaan, niin miltä tuo kotijoukkueen peli näytti tuossa penkin takaa katsomassa? Hetkittäin ihan hyvää parannettiin edellisestä pelistä osittain, mitä haluttiinkin parantaa, mutta että niin eihän se 60-vuotiaana tavallaan koko pelin kestoisena hyvä ollut. Edelleen jää kyllä parannettavaa. Mitä siinä toisessa edes kävi, kun tuntui jotenkin KRP sai enemmän ja enemmän pallohallintaa? Mitä pidemmälle sitä mentiin, niin mikä se oli Olssi niin suuri ongelma? No en tiedä, oliko se tavallaan yksittäistä suurta ongelmaa. Totta kai hyvää joukkoja välillä saa pallohallinta, jos ne haluaa. Varmaan siellä oli haluttu ja korostettu sitä, että pallohallinta pitää saada. Ja ei päästy sitten ihan riistolle. Tästä jos päästiin riistolle, niin tehtiin vääriä valintoja niiden jälkeen. Että siinähän se yleensä näissä se pallohallinta sitten ratkaistuu. Tärkein kysymys, niin oliko pallo maalissa? Nähdäkseni ei ollut. Jos lähdetään kolmatta ottelua kohti, mikä on jo huomenna, niin mitä aiot painottaa joukkueelle, että niihin asioihin keskitytään ja sitten Raholassa suunnataan? Keskitytään niihin asioihin, mihin voidaan itse vaikuttaa, eli ketään kaikki muut pois ympärillä. Että tänäänkin ehkä varmaan välillä fokus meni vähän muihin asioihin, että jos muut tekee virheitä, niin pitää silti edelleen pystyä keskittymään siihen omaan tekemiseen. Kiitoksia. Kiitos.